luokalle. Eikö se ihan kasvaa minun silmiin edes? Joo, tänään siis käsitellään vähän vakavampaa aihetta, eli kiusaaminen. Tää sä oot niin rohkee. K-Marketin kanssa. Eiköhän mennä. Vitu K-Market. Sori, mutta mien pysty ottaa mitään vittu kiusausvideota tosissaan, kun sä tulet sponsorina K-Market. Mutta tänä syksynä ympäri Suomen lähes kaikki 800 K-Markettia julistaa. Lähes kaikki? Mitkä ne pari K-Markettia, jotka oli siinä, että Veitsossa on ollut kiusaamisvammaisia? No kato, fuck that, täällä kiusataan ja ollaan ylpeitä siitä. Mitkä ne pari K-Markettia? Mä haluan käydä niissä K-Marketeissa. Pyökkäyksi. Kannattaa muistaa, että kannattaa jollekin avata suu ja lähteä puhumaan. Ei vaan koskaan avata suuta, pojat. Terveydenhoitaja, opettaja. Jos on vaikka... Voitteko te kuvitella? Jättää sulle traumaa ja voi olla... Oikeesti menevänne puhumaan K-Marketin kauppialle tämän elämästä, ja kuinka te kuulisi kiusataan. Itse asiassa ei, älkää menkö niinku K-Marketin työntekijän luokse suu auki. Koska se, että ne on... Se, että ne on mukana tässä niin kiusaamisvapaassa vyöhykkeessä, niin tarkoittaa sitä, että ne on niin on tekemisissä lasten kanssa. True. Joka tekee niistä automaattisesti pedareita, joten älkää menkö niiden eteen suu auki. Joo, minä olen edes puhunut nopeasti. Mä aina kävelen paikallisen tilitoimistoon ja kerron niille minun vaivoista. Voitteko kuvitella olevan K-Marketissa töissä, ja joku Jonne tulee teille silleen, mä oon kiusattu, niin voitteko se K-Marketti auttaa? Mä vaan sanoin, että ok, se olisi 5.20, voitko painon vittu? Olisi 5.20, voitko painoa vittu? Mitä lähikauppa on kuin olohuone? Ei varmaan ole, tuo on Varnen lupaus. Joo, ei. Jutustella asiakkaiden kanssa kuulumisen päivittäin. Mä kuulen runkkaan olohuoneessa. Niin minäkin. Että ootteko nyt ihan varma, että haluatte minut sinne runkkaan? Mie tulen olohuoneessani huutelemaan puekkanavalle neekeriä. Oletteko aivan varmoja? Susifer. Mulla on idea. Mee K-Markettiin. Haluan pitää kätiä. Jos nyt heittää sua pois siitä niitä kiusaamisesta. Mene K-Markettiin. Kato tätä videota ja veä kättiä. Jos mä näen, että jollekin... Turvapaikka. Jos mä näen pystyn vain suomisen... Turvapaikka K-Markettiin. Jos mä näen, että jollekin tehdään väärin. Jos minä pystyn vain suinkin siihen puuttumaan, niin se on minun velvollisuus. Juu, totta kai. Jos mä vain näenkin, että hyllystä on loppumassa keksit, niin niitten korvaaminen on minun velvollisuus. Kyllä mäkin niin tosi kauan oli, että mitä me nyt voidaan tehdä, kun mehän ollaan kauppa. Niin. Se on mitä me ollaan miettinyt vitun kauan. Me ollaan tässä kysytty. Mä ollaan vittu kauppa. Jauhoja ja jauhelihaa ja banaaneja. Et sitten mitä me voidaan niinku tälle asialle? Niin. That's what we asked. Mä oon ite ollut koulukiusaaja ja mulle vaan lässytettiin, että toi ei oo ok. Ja mä oisin todellakin toivonut, että joku aikuinen olisi puuttunut siihen paljon napakammin. No ei tosikin varmaan siihen aikaan toivonut. Olis tullut tuo äskenen myyjä työntää banaanin perseeseen. Jos sinua, läheisiäsi, tuttuja, kavereita kiusataan, niin sulla saa olla ihan oikeutetusti sellainen fiilis, että siellä Villen kaupassa, niin sinne saa tulla. Mitä? Sitä ei tarvii niinku häpeillä ollenkaan. Eli ymmärsikö nyt Ville oikein? Ennen tätä päivää sulla oli porttikielto kiusatuille ihmisille. Piti hävetä, kun ne kävi K-Marketissa. Onko sulla kiusaamispassia näyttää? Ennen piti hävetä sitä, kun tuli K-Marketissa. Enää ne. Nyt tulen, kun haluan. Olisiko sulla kiusaamattomuuspassia näyttää? Ihmiset, että siellä Villen kaupassa, niin sinne saa tulla.
ei tarvi niinku häpeillä ollenkaan. Kukaan ei oo ikinä hävennyt sitä, että ne joutuu käymään K-marketissa. Itse mie häpeä joka kerta, kun mä käyn K-marketissa. Äipäinä häpeetään se, kun YTS käy jitty jyskissä ja sitten kysyt sanotaan, että sä oot vähän vaan tullut teidän halvemman suomaan. En oli oikeassa. Mutta ei syystä. Jos ihmisellä on kapasiteettia, niin vahvan ihmisen velvollisuus on puolustaa heikkoa. Sä ajattelet on vahvalta ihmiseltä. Mutta onko sulla kapasiteettia? Sitä mielestäni... Se vaikuttaa hengästyneeltä pelkästään tämän puheen takia. Se on niinku meitä. Sitä mielestäni tää vahva ihminen ei saa edes ite valita. Se on hänen rooli. Vittu sä alkaa itkeä. Alkaako se itkeä? Et se ole vahva ihminen, kun se vittu... Se samaan aikaan olet hengästynyt, puoliksi itket ja varmaan paskot sinun housuihin tällä hetkellä. Onko se TK-marketin kiusaamisen vastaista videot? Niin, jolla näkyy kinkku alussa tuolla taustalla. Ei, kun Toni käy mielessä sitä tilannetta, kun se joutuisi oikeasti puuttumaan johonkin. Niin, sukita, oi vittu. Päättää työtä. Se on hänen roolinsa tässä maailmassa. Ne, ketkä pystyy, niin ne tasoittaa tietä niille muille, ketkä ei välttämättä pysty. Kutsutaan myös kommunismiksi. Niin mä toivoisin, että kaikki rupeis tekemään sitä missä tahansa, missä tällaista voi soveltaa, niin ei muuta kuin mukaan vaan. Hei, toihan on tosi hieno. Ok. Päästä kiinni ja sen. K-Market. Oman kylän kauppa.